Oikein hyvää päivää kaikille ja tervetuloa takaisin Buckland Farmille. Mä laittelin noin säkit vähän paremmin tonne tuossa kameran ulkopuolella ja siirsin sitten pari säilörehopaalia tonne varastoon. Ne löytyy tuolta. Sitten mä vähän realistisuuden vuoksi laitoin tähän aidan, ettei lampaat pääse karkaamaan. Mutta nyt meillä on sitten hommana, että lähdetään vähän myymään. Mulla on salat ja nuudelit ja leivät tossa. Kärryssä, niin otetaan se siitä kyytiin ja lähdetään tonne kylille myyntihommiin. Siinä on ihan hyvä setti tavaraa, niin näissä pitäisi saada ihan hyvät rahat, niin katsotaan, jos me ostettaisiin jotain tänään tänne farmille. Mietin tossa, että jos ostettaisiin lehmiä. Nehän tarvisi sitä seosrehuruokaa, että ne toimisi tai tuottaisi parhaiten, mutta 90% tuotannollakin me saadaan ihan hyvin tavaraa tänne meidän farmille, niin kun toi säilörehu niin toimii niille myös ruokana, niin saatais sitten vähän lehmiäkin tänne. Kattelin, että jos alku ottaisi alle 10 lehmää ja lähtisi sitä kasvattaa sitten siitä, niin se olisi ihan hyvä. Sitten nyt on helmikuun, niin seuraava kuukausi on maaliskuun, jolloin pystytään alkaa istuttaa vehnää. Laitetaan se siihen pelolle, missä meillä oli se, mikä me kalkki levitettiin viime jaksossa. Sitten mihinhän mä laitoin se Sell Everything-homma? Se oli jossain tää kaupungilla kyllä. Niin se oli tossa kaupan vieressä. Myydään kaikki nyt sinne. Niin se ei niin suurta hintaeroa. Noodles ei sallittu täällä. Niin varmaan. Helmikuussa oli tosiaan siis lehtisalaatin ja noitte muitten paras hinta. Noi vaan myy ihan hirveä hitaasti. No, anna tänne vaan. Noin. 20 tonnia tuli siitä rahaa. Neiköhän ajella tonne meidän farmille ja otetaan lehmiä. Niin me näemme siellä. No niin. Alamme saapua perille. Ja tosiaan viime jaksossahan mua kävi sillä lailla, että mikkiä ei mutelle tossa, niin on tosiaan pahoillani siitä. Se oli ihan puhdas vahinko. Hirveesti mä siinä höpöttelin itsekseni, mutta sitten vaan huomasin editoida, että jaa, mikki on jäänyt mutelle. Että tämäpä kiva. Mut heitetään tää nytte takaisin omaa säilöpaikkaansa. Kohta päästään sitten kylvöpuuhiin. Siitä mä tekasin sellaisen pikkusen timelapsen sitten. Ei koko aika tarvitse katsoa sitä pelkkää kylvämistä. Mutta heitetään tää tonne talliin. Katsotaan, saataisko me lehmät tuottamaan maitoa mahdollisimman nopeasti. Hypätään
Nyhollantiin ja käydään ottaa piikit. Paali piikit tosta ja käydään hakemaan parit paalit valmiiksi piikkeihin. Tai ainakin yksi paali. Toivon mukaan. Oho. Joo, ne on entiset piikit. Saataiskohan me noin molemmat? Mä oon näin niin huonosti tänne laittanut, niin... Saadaanhan me. 11 000 litraa. Sitten etsitään sisäänpääsy tonne meidän laitumelle. Se oli mun muistaakseni täältä. Joo. Noin, portti auki. Portti kiinni ja sitten muuta kuin elukoiden ostoon. Otetaan tosta toi 10. Ootas hetkinen. Tää pitäis olla jo. Noin. Sitten viedään mullikoille vähän sapuskaa. Ottaaks me tästä sitä? Ei, ota. Entäs jos sitä vähän nostaa? Okei. Okay. Mä nyt käytän superstrengthia testaa, että meneekö se sitten tänne. Joo, tänne menee. Hyvä. Katsotaas. Seosrehoruokinta 100 seinää. Aha. Mielenkiintoista. Eiku joo. Katsotaan, sieltä tulee heti kirmaa sille, että minun ruokas, että kukaan muu ei saa sitä. On teillä kyllä vissiin vähän nälkä, kun noin kirmaatte sinne. Niin joo. Eli tänne menee siis toi meidän ruoka. Olki menee varmaan tohon. Mä en nyt sitä ala laittamaan, koska... No. Meillä ei ole sellaista välinettä, millä sen saisi laitettua noihin pehmikkeiksi tonne. Mutta josko toi nyt riittäisi alkuunsa? Katsotaan, minkä verran ne tuossa yöaikana syö. Jonkunlainen painepesurikin pitäis vissiin hankkia, että saatais vehkeet puhtaaks. Kyllä mä osaan näitä pelotella. Ei mitään hätää. Sitten muuta kun köpätellään nukkumaan. Lampaillekin mä kävin ostamassa yhden paalin tossa aiemmin jo. Kun he eivät kuitenkaan suostu se on säilyrehulla nukkumaan elämään. Katsotaan miten, mitä aamu tuo tullessa, onko tehty maitoa ja niin edelleen. Jaha,
vähän kuuranen aamu. Yksi aste pakkasta ja... Kallista hommaahan tää on tää maatilan pito. Kiinteistön ylläpitoakin meni aika hyvin rahaa. Maitoa ei oo, mut lietettä on sitäkin enemmän. No, katsotaan. Josko ne jossain vaiheessa alkais tekemään. Mä ihan huvikseen testaan tossa, että mä otan yhden olkipaalin ja katsotaan tarviiks se käyttää sitä laitetta vai meneekö se ihan tällä lailla. Toivon mukaan menisi ihan näin. No eihän se mene. Entäs tähän? Eihän se mennyt. Oi, jätetään tää tonne. Saa sitten töniä sitä jos haluu. Mutta. Nyt ois sitten kylvöjen aika. Onks meidän siemeniä siellä? On. Tää on tosta jontikka ja... Niin ja sit mä värjäsin ton meidän... ainon jontikan väreihin. Näyttää vähän mukavemmalta kuin punainen. Tosiaan vehnää mä laitan sen takia, että saadaan kanoille ruokaa ja tuotantoon... tavaraa. Nyt se pitäisi olla vehnä. Joo. Katsotaan mitä tästä sitten tullaan saamaan tästä meidän pellosta. En usko, että mitään hirveitä summia. Leipä ja nuudeli on tullut taas vähän lisää. Lasketaan alas ja lähdetään vetelee. Sittenhän jyrätäkin tää tarvii, että... Saadaan sit sekin hoitaa taas, tai saa... Katsotaan, jos laitetaan... Toi meidän... Cosplay-toimintaa siihen. Cosplaysta tulikin mieleen, että... En tiedä, ootteko huomannut, mutta... Harmiksen Motor 25:ssä, niin se... Helpperi homma pitäisi toimia vähän samalla kuin cosplay, että se pitäisi toimia ihan itse asiassa paljon paremminkin. Mutta se jääköön nähtäväksi. Ja sitten kun moni sanoo siitä, että Farming Simulator 25:n grafiikat näyttää ihan samalta kuin 22:n, niin ei ne kyllä ihan näytä. Ei ne mitenkään niinku kaikista realistisimman näköisetkään ole. Sen voi myöntää, mutta sitten jos aletaan miettiä, että jos ne olisi laittanut joku Unreal Engine 5 moottorin siihen, niin se pelin koko ja laitteista vaatimukset, että se pyörisi niin hyvin kuin pyörisi, niin se olisi ollut aika kovat. Se olisi sitten karsinut paljon pelaajia. Modien tekeminen olisi ollut haastavempaa. Niin. Se, että niillä on tämä oma pelimoottori, niin voi olla ihan hyvä juttu. Tai voi olla, että se on ihan surkea. Mutta joka tapauksessa minä aion tehdä siitä videoita. Vielä en ole päättänyt, mistä kartasta aloita, kun yhtä karttaa on vasta näytetty. Sitä Jenkkien karttaa. Ja siinä on tosiaan sitten vissiinkin rakennusprojekteja. Kuten oli Platinum Expansionissakin. Toivottavasti muuten siemenet riittää. Oh, jos loppuu kesken, niin on meidän niittoa vähän lisää. Peltohan on lannoitettu täysin, että sitä ei tarvitse enää tehdä.
tee muuta kuin aletaan kiskomaan. Alkaa vähän siemenet loppua, niin katsotaan missä vaiheessa ne loppuun, niin käydään hakemaan nyhollandilaisella vähän lisää. Mä laitoin ton, kuten varmaan huomasitte aluksi, helpperin hommia tohon jyräyshommaan, mutta se nyt nähti menemään sinne sun tänne, niin. Se sitten ei mennytkään ihan niinku Strömsössä. Katsotaan, josko toi cosplay tekisi vähän paremmin. Ainakin sillä menee jo paljon paremmin. Sieltä se tulee. Se nyt tekee periaatteessa vähän uudestaan tota juttua, mutta ei haittaa. Ei haittaa ollenkaan. Tässä vaan tulee semmonen homma, että se on nyt tosta vetäinen, mun tarvitsee tästä vähän vetää, että se ei näitä mun hommia vedä tästä päin sitä itseään niin sanotusti. Sillä on kuitenkin sen verran leveämpi toi meidän toi työkone, niin tehdään tällä lailla. Otetaan vielä kerran kaksi. Sille, että saadaan vähän lisähaikkaa hakea sitä siemeniä tosta. Koska meidän kuitenkin pitää vaihtaa vielä, ottaa piikit kiinni ja onks muuten lehmät tehnyt yhtään maitoa tällä väli? Ei oo. Tarvitsevat vettä. Mihinköhän sitä vettä sit laittais tuolla? No, katsotaan, jos ei ne ala tuottaa maitoa, niin sitten me pistetään noin lehmät pois ja otetaan sitten kasvatetaan sonnikarjaa. Päästäisköhän me tästä hirveästi tuhoamatta. Tuhoutuuks toi? Ei tuhoudu. Päästään vielä. Äkkiä ohi. Kummallas puolella siemenet oli tolla.
Sinne vaan. Luulis noitten riittävä tohon viimeisiin. Viimeisiin hommiin. Joo, 400 litraa siemeni riittää vallan mainiosti. Eihän tässä oo ku pari vetoa enää. Niin. Luukku kiinni, niin ei pääse kaikki lika sinne. Sitten, mitähän me tän kylvöhomman jälkeen tehtäis? Pitäisikö meidän katsoa, että olisiko meidän mitään ruohoa ajettavaksi, koska lampaat varmaan tarvis vähän ruokaa. Ainakin mä uskoisin näin. Noin, nyt on kylvät vedetty. Jes. Painepesuri me muuten tarvittais tänne meidän farmille. Saatais vähän pidetty koneita pikkusen puhtaampana. Tossa on ihan hyvä. Mä oikein vähän mietittää, että miksei enää tee maitoa. No ehkä siinä kestää vaan aikansa. Miltäs tään ruoha näyttää, että no ei tääkään nyt hirveen hyvältä näytä. Joo. Tässä nyt hirveästi on mitään tekemistä, kun toi horseplay vetää tuolla ja mikäs on lampaiden ruokatilanne? Lannoitustehtävä olisi. Hyväksytään toi. Siihen se jäikin. Pelto 12. Missä se on? Tossa. No ei nyt hirveä iso. Käydään ottaa sitten lannoituslaite kiinni ja lähdetään käy lannoittaa äkkiä. 10 000 aika paljon rahaa kuitenkin. Ja sinänsä aika helppo työ. Niin käydään hoitamassa äkkiä se pois siitä. Onneksi en saa valita itse, että millä se lannottaa. Otetaan tosta. No. Voi hitsi. Yksi äkki lannotettaja. Miksi mä käytän omaa? No. Ei se haittaa. Kyllä se riittää. Yes. Sitten katsotaas. Reittiä sinne. Toivottavasti siinä muuten näkee, että mitä. Tässä on 3-2. Se on jossain tuolla. Kyllä sinne jostain pääsee aina. Kolme, neljä. Toivon mukaan pääsee tuolta välistä. Ainakaan taida tosta päästä, mutta onneksi tää peli on sen verran helppo, että
pystyy ajamaan noitten puskien läpi. Me päästään aivan varmasti. No, päästähän me tostakin. No ei päästäkään. Vai onks tosportti? On sinne meno. Hyvä, täällä ainakin näkee, että missä ollaan levitelty. Vetäis tää tähän äkkiä. Lannotteet, niin. Saadaan vähän rahanaa. Ne käy vähän vinossa. Mä vedän tälleen vähän jännästi tän nyt, mutta ei haittaa mitään. Mikäs tuolla on? Lammashaka. Draw and Hazel pointti on tuolla. Tää 42 metrinen aika kätevä. Riittää aika hyvin. Ja ei tota lannotetta nyt niin hirveästi tämän kanssa kulu. Tosta noin. Pikkukulmaus jäi tonne, että ei tullut sitä, mutta pieneltään ihan vähän, niin kuluu vielä vähemmän. Metriä leveystä, niin. Ja siitä takaisin päälle ja me ruiskataan menemään. Teen tämmösen kunniakierroksen täältä. Näytäpäs nyt peli paljon tätä tehtävää on tuo suoritettu. Okei. Vaikuttaa kyllä vähän enemmältä, mutta mikäs minä on tuomitsema, en minä tuomitse ketään, tai mitä? Oho. En halua, että se jää tästä yhdestä kulmauksesta kiinni. Pitää sekin sieltä lannottaa. Tosta noin. Nää ärsyttävät just, kun täällä on nää niin tasaisen suorat nää viivat täällä pellolla, niin ne käy vähän silmiä loppupeleissä. Ton voi sulkea tosta. 92%. Hyvä. Vieläkö se cosplay hoitaa siellä hommia vai onko se saanut valmiiksi hommansa? Noin. Blocked by object. Mhm. Niinpä. Millähän? Mikähän siellä on? Hui. Mä en halua toisten sadon tuhoamisesta mitään. Lunasta. Käydäs kattoo, mihin se cosplay on jäänyt jumiin. Siinä oli muuten suunnilleen lehmien hinta takaisin.
Ei siellä, se painelee menemään. Sä missään jumissa. Niin. Nyt katsotaan vielä, että on oikeesti. Jep, jep. Oho. Semmonen se. No ei se mitään. Tää jakso alkais olla kohta paketissa. Me voitais oikeastaan vetäis tää toi aika tonne seuraavaa päivää. Seitsemän aamulla. Noin. Yes. Ensin vaan viedään tää täältä pois. Tää ihan... Oh! Hehkuu tää meidän. Tos tummaa vasta. Oho, ei oo ilmaantunut mitään lisää, niin sieltä on vissiin vehnä ja ohot loppu. Mites? Oletteko tuottanut maitoa? Ette ole tuottanut maitoa. Ette ole kyllä syönyt ruokaa paljon mitään. Onkohan tuo navetta rikki? Tuottavuus on kuitenkin satanen. Mikä 14 kuukautta? Missä iässä? Oliko ne 27 vuotta? 27 vuotta. Joku semmonen muistikuva mulla, että saattaa olla jopa 27 kuukautta. On ikä, että ennen kuin ne alkaa tuottaa mitään maitoa, mutta ei ne oo kyllä syönykkä. Ui. Hirveä meteli. Hyi. Mites muuten? No. Seuraavaksi jaksossa tiedetään, mitä tehdään. Aloitetaan lampaiden ruokintaa. Onks meillä muuten villaa minkä verran? 4000 litraa. Sit se olisi 16 tonnia. Ihan kiva. Että vielä tää täältä. Elikkäs. Noi kasvaa ihan hyvin tossa. Päästään pian puintihommiin. Tekis mieli testata yksi lehmä ostaa tonne vielä ja katsoa, että lähteekö se tuottaa maitoa vai ei. Ottaa vaikka tosta tommosen. Ottaa vaikka 6. Niin, lähdettekö tuottamaan maitoa meille? Noin, nyt alkaa tulee maitoa. Joo, eli siinä on, ne ei ole vaan oikein ikäisiä vielä. Ei haittaa mitään. Mutta tärkeää olisi nyt saada noille lampaille sitä ruokaa. Täytyy käydä kaupasta ostaa paalit sitten. Joo. Tässäkin on niinku ihan hyvä ruoho, olisi jonkun voisi leikata. Mut mitäs tää meidän jo... istutettu ruoho täällä jaksaa. Joo. Seuraava jakso aloitetaan sitten sillä. Että leikataan tää ja tehdään lampaille vähän ruokaa. Mutta kiitoksia kaikille, että tulitte katsomaan tätä jaksoa. Ja me nähdään sitten seuraavassa jaksossa. Ja suunnitelmatkin alkaa olla aika selvät. Näistä kanoista mä kyllä hankkiudun eroa. Ei niistä ole mitään hyötyä. Just. Paljon teitä. 3.
Oho. Heittämään, oho. Neljä. Pikkusenko ärsyttäviä. Aa, niitä toki vähän enemmän. Noin. Ei tarvitse huolehtia niistäkään, onko täällä vettä. On vettä hyvin. Mutta tosiaan, kiitoksia kaikille ja me nähdään sitten seuraavassa jaksossa. Näin kuvia tunnelmiin pesittää, mutta oikein mukavaa päivän jatkoa ja se on moro.